Hienot ovat olosuhteet Kupittaalla näin syyskuisena maanantai-iltana. Ilman lämpötila sellaiset 15 astetta ja aurinkokin paistelee komeasti. Eli vielä tarkenee aivan hyvin. Aivan varmasti tulee tietysti ilta pimenemään ja viilenemään ottelun aikana. Ja Saku Ylätupa saa heti erikoistilanne vastuutaan. Mielenkiintoista nähdä, mikä on Ylätuvan iskukyky Veikkausliigassa 2020. Sen luulisi olevan hyvää aikaisempien näyttöjen perusteella. Nyt menevät Holma ja Koponen samaan palloon ja tässä on TPS kohtalaisissa vaikeuksissa. Jean Carlos de Brito sieltä lopulta purkaa. Rasmus Holmalla ja Jere Koposella oli molemmilla tilanne tavallaan hallussa, mutta kun kumpikin menee samaan palloon, niin Albion Anemi puhjennut todenteolla Lukas Siperiskin alaisuudessa kukkaa Maria Haminassa. 12 maalia siis tehtynä jo tälle kaudelle, mutta nyt IFK:lla sitten tekemistä, ettei jo missä soi. Albion Musazzi pääsee jatkamaan tähän Jean Carlos de Briton keskitykseen oikealla jalallaan, mutta ihan puhdasta osumaa palloon ei tule, sen verran joutuu Musazzi kurottamaan ja pallo metrin puolitoista ohi maalin. Tilalle nostettiin viime keskiviikkona liigadebyyttinsä tehnyt nuori Santeri Pohjolainen. Nyt oli Saku Ylätuvalla vilkku päällä, mutta hän pysähtyi TPS-puolustukseen. Jean Carlos de Brito, rauhallinen hyvä siirto Haaralalle. Haarala jatkaa Ääritalolle. Ääritalon puolen vaihto näytää hienosti Pyyhtiän. Pyyhtiä ei saa tämän puhdasta osumaa. Olisiko jopa sitten ollut mahdollisuus ottaa haltuun? Mene ja tiedä. Niklas Pyyhtiä pelaa ensimmäistä kautta Veikkausliigassa ja täyttää vasta 11 päivän kuluttua 17 vuotta. Siinä olisi Magrillosilla ollut aika kiva mahdollisuus jopa maalin tekoon, jos pallo olisi paremmin totellut. Antamo ei reagoi tähän millään tavalla, vaikka TPS-leirissä ollaan sitä mieltä, että tässä saattoi olla jopa palautuksen ainekset, kun Kalle Taimi tiputti pallon maalivahti Fosmanille. Nyt mennään kuitenkin jo toiseen suuntaan. Magrillos laukoo. Hernandez pysäyttää, mutta paluu pallo Pelvakselle. Ja tämä kilauttaa sitten Vasurilan ylärimaa. Siinä oli maalinteko lähempänä kuin kertaakaan aiemmin tänään. Pieni flipperi TPS-boksissa Magrillosilla on ollut kyllä. Liipasin sormi herkässä. Nyt hänen laukauksensa kimpuu Aldo Hernandezista Pelvakselle. Ja Ademia pidetään kyllä tarkasti silmällä, mutta auttaako sekään? Hän pääsee nimittäin keskittämään Sjöruusille. Sjöruus ei pääse kunnolla pallon päälle ja hänen puskunsa menee yli, mutta kyllä tavattoman vaarallinen on Albion Ademi, jolla varmasti peliesityksiin vaikuttaa tällä hetkellä myös se, että päällä on melkoinen flow-tila. Hänellä on kyllä lämpimät välit TPS:n suuntaan edelleenkin. Ademi. Mounti saa tämän poikki Pyyhtiä. Jos Pyyhtiä saa vielä tämän seuraavan pallon omille, niin sitten on tilaa, mutta ei aivan saa. Mountikin sitä tulee yrittämään, mutta IFK riistää pallon hyökkäys kolmanneksella takaisin. Niilo Mäenpää, Magrillos, kauniisti liikkuu pallo, Ylätupa laukoo. Aika paraati, paikalta pääsee nyt Ylätupa virittämään vasurinsa, mutta suoraan päin Koposta. Kyllä IFK on nyt selvästi lähempänä maalintekoa näistä joukkueista tässä ollut. Magrillos on pelannut hyviä kombinaatioita. Sumusalo ristipallo, se on mainio. Tulee suoraan jalkaan Ylätuvalle ja tässä on paikka Ademilla. Ademin matala laukaus, jonka Jere Koponen kuitenkin hyvin näkee. Jälleen lähtee Koposelta muutama sekunnin sisällä pitkä laaki kohti Musazzia. TPS suht aikaisessa vaiheessa näitä lisävaihtoja suunnittelee ja yhden jo tekikin. Pallo takaa tolpalle, Aapo Mäenpää pudottaa keskustaan. Jean Carlos de Brito, jos nyt löytyy mustavalkoisia mukaan, niin tässäkin olisi taas mahdollisuuksia, mutta näitä palloja ei TPS saa riittävällä varmuudella omille. Pielavas, eikö tämä ole paitsi jo siellä Peter Magrillos, nimittäin oli hyvän tovin, mutta Pelvaksen nosto ei onnistu. Magrillos ei toki millään tavalla vaikuttanut peliin. Nokka hyökkäyspäätä kohti.
Rähmönen TPS saa pitkästä aikaa ihan pelaajakin hyökkäyksen mukaan, mutta sitten ovat Latosella ja Peräaholla ajatukset ristissä. Makrillos, Bilonoh ensimmäistä kertaa kunnolla palloon kiinni. Bilonoh lähtee askeltamaan samantien päättäväisesti TPS-boksiin. Makrillos harhauttaa yhden miehen sitten nurin. Bilonoh ja 1-0 IFK:lle. Kauaa ei ehdi Bilonoh kentällä olla vaihtonsa jälkeen. Siinä menee 5 minuuttia ennen kuin ukrainalainen tekee ensimmäisen osumansa jalkapallon Veikkausliigassa. Ja IFK johtoon. Tällä pelillä olisikin kyllä ollut aika paljon vaadittu TPS:ltä, että tätä maalia ei olisi tullut. Niin selvästi vastaanottava osapuoli TPS on tässä ollut. Se oli sitten palkinto kovasta työstä IFK:lle. Moundi. Jälleen hukkaa Moundi yhden hyökkäysmahdollisuuden TPS:ltä. Kamerunilaiselle on näitä harhoja nyt sattunut turhan paljon. Hänen kunniakseen toki sanottava, että nyt ristää pallo hienosti ja vapauttaa Teho Olavalle puolittain irti. Ja Olavalle tavoittaa pelin. 1-1 Teho Olavalle antaa nyt sitten näyttöjä Juunata Johanssonille. Ja Ali Moundia kun pääsi parjaamasta, niin nyt oli kyllä sitten kamerunilaiselta mainio pystysyöttö. TPS 1-1 maalintekijänä Teho Olavalle. Risto tosiaan Ali Moundilta, joka noin 2,5 sekuntia aiemmin oli pallon halvalla tavalla menettänyt. Sitä ei tarvitse enää muistella, koska niin hieno on Moundin pystysyöttö. Olavalle on puolittain irti, Taimi ehtii taklaamaan, mutta se ei Olavalea estä tasoittamasta tätä ottelua etukulmasta. Taka-aluetta miehittävät jälleen ne TPS-vaarallisimmat etutolpalta. Forsman siivoaa pallo takaisin, mutta Varmasen puskusta pallo päätyy rajan yli. Nyt on IFK:lla kiire, jos se haluaa vielä hyökkäämään päästä. Denis Antamo varmasti katselee jo kelloa sillä silmällä ja tässä kajahtaa loppuvihellys. Näin se täytyy nähdä, että TPS voittaa 1 pisteen ja IFK Mariehamn häviää 2. Nimittäin niin selvästi IFK tässä tanssa ja tahditti. Mutta se on vain jalkapallon kylmä totuus, että niin kauan kuin marginaali on yhdessä maalissa, niin vaikka olisi kuinka paljon peliä vienyt, se ei ole kuin yksi ainoa tilanne, mistä voi sitten käydä kylmät. Tänään niin käy, Ali Moundi syöttää tämän miehen Teho Olavalen puolittaiseen irtiottoon ja Olavalle viimeistelee kauden 3. täysosumansa etunurkasta.